Ihmeiden aika ei ohi. Ensimmäistä kertaa ikin kaverille minuutille sajois. En ollut 601. Niin, mutta silloin kun sä ajoit tohon, niin se oli. Eikö mennä, eikö käsi kelpaa? Mulle 601. Se jotenkin. Tuollainen vahva puristus. Niin sulla on muuten vahva puristus. Silleen, toi, sit se jää mieleen. Aika käsittämätön jätkä. Kattokaa vähän tuonne puristus. Mulla on käsi ihan sininen jo. Purista kovaa. Mä oon vasenkätinä. Ei mulla oikeasta kädestä. Mitä mun lähtee oikeasta? Ei mun paljon lähde. Hyvin lähtee. Pikkasen. Mä lauta. Jotakin. Tolla ei kuulu purista. Kokeile saat... vasenkät. Millä sieltä lähtee? Sieltä lähtee sitten vähän enemmän vielä. No ei paljon. Sulla on kyllä aika vahva puristus. On vai? On kyllä. Sulla on iso käpälä. Ei sit saa oikein semmoista otet. Satia se käpälä. Niin, kyllä. Kato kuin ruskea tää. Sä oot aika ruskea jätkä. Millä on ruskea pätkä. Kuhajuli huomenta. Tänään ollaan taas kuhan metsästyksessä, vai millä se sanotaan? Niin. Niin, kyllä. Sillä lailla kai. Kuhan metästys. Metästys. Tilatkaa kanava, Satatukku löytyy somesta, Facebookissa ja Instagramista. Nyt tuli mainos heti alkuun. Häikäilemätön. Kyllä, verkkokauppa. www.kauppa.satatukku.com. Saattaa sisältää... Ostakaa, tilatkaa ja ostakaa. Videomme saattavat sisältää maksamatonta sisältöä. Niin, tosi haikailematon sisältö. Mieti. Mä hankin sisältöä itselleni. Sillä ei kannata. On tänään myös Lenni. Huomenta. Huomenta. Mitäs tykkäät kuhapilkinnästä? Kyllä se on mukavaa touhuasi konnista ainakin. Niinpä. Ja hyvä seurassa. Onneksi mäkin lähdin mukaan. Ai miten se oli. Joo, koko päivä kuhapilkintää. Täällä on jotain juomi. Lenni, kaikki kamatto tossa. Se on hieno mies, se ei paljon vie autosta tilaa. Ei. Jos meitä olisi kolme tämmöstä niinku juharikuokselia, niin ei mahtuisi kolmea kyllä sama auto. Eikö kukaan olisi puheenvuoro? Sillä se on totta. Se on totta. Lennillä tasuri. On muuten aika veikeä värinen tasuri. Tiedän, että kelpaa. Papukaija. Sehän on vähän niinku se sun... Tää on vähän niinku se Iiron kaverin versio. Kiitos vaan Iirolle, ketä hommasit mulla pari tasuria. Niillä on nimittäin tullut ihan pari tappurat tänään. Muun muassa yksi... Tänään? Ei saakeli. Nyt sä kyllä turha jatkaa, jos sä oot käynyt appuraa vetämään. Kävin. Tänä vuonna. Niin, paras reikä on ollut niin paljon kuin 20 kiloa yhdessä tunnissa. Vai 25. Niin kysin varmaan reilu parikymmentä, koska siinä oli 100 ahventa ja kyllä keskiukko yli 200 oli. Joo. Mut se oli tommonen arvio. 20 kiloa on vähintään. Joo, se on semmonen... Ainakin varmasti yli 20. Niin ihan varmasti, kun siinä oli kumminkin sit 400 tai se oli joku 700-nenkin seas. Mutta joo. Nyt me lähdetään. Pakata auto. Nauhoitti se. Hyvä. Jäällä nähdään. Sieltä ampuu ensimmäinen, en ehtinyt tiputtaa. Ehkä 50 senttiä tipahti pilkki alaspäin ja heti. Ei näkynyt kaijus mitään. Joo, melkein 50 senttiä. Ja ihan perseeskin. Oi. On tää hieno. On kyllä nätti kala. Tosi nätti. Ei ehtinyt kissaa sanoa. Nyt on aika vähän. Ai saakeli, kauhea haukka. Saakeli, nousi ihan pystysuoraan mittaan. Eikä sit. Miksei sekään lyönyt? Tuun uudestaan. Heti kun tiputti, niin nousi hyvin. Sieltä oikein kivasti. Ei se palppuvasti häntä kiinnostanut. Nyt kävi joku pienempi. Pienempi töräyttämässä. Siinä se on pilkis kiinni. Tää ei oo kyllä mittakala tää. Tää on se 5 cm vielä kiinni. Se kuha ei ihan mittaa. Ota kiinni. Älä mieti. Ihan pilki. Nousi heti, mutta ei. Pyörii. Nyt otti! Mittakala. Hyvin otti.
vähän meni sooloiluksi päivä. Jätkät vetää pulkkaa tuo peräsi, mä menen kelkakas, niin en jaksanut jäädä odottelemaan. Puoli päivää on ihan justiinsa. Ja olisiko nyt sitten 8 mittaa näkylypäivää, kun kaijus ja yksi mitallinen karkuutus, yksi tuommoinen vähän vajaa 50 ylhäällä ja pieni ja paljon. En tiedä, katsotaan, olen kyllä tehnyt pirumoisen lenkin. Ja olen silti vasta puolesvälis, että kyllä lähdin tekemään oikein härkäpäivää, mutta kun ei ole täällä oikein paljon tullut tänä vuonna käytyyn, niin ajattelin, että tehdään tänään oikein semmoinen työmiehepäivä, jos jostain löytyisi vähän jotain aluetta, mutta aamusti oli parhaat alueet toistaiseksi. Joo, matka jatkuu. Kymmenkunta alamista mittasta toistaiseksi ja yksi hyvä mittakala. Toivotaan, että paranee. Ota. Mä olin valmiiksi tuossa pohjassa odottamassa tuo pilkillä. Eikä vaan tällä. Siinä se vaan toljottaa. Tyhmänäs. No, mitä sä mietit? Siinä on herkkupala. Sen kun lyöt. Näin. Kattelee vaan. Nyt laskee alaspäin. Tyhmä. Ärsyttäviä tommoset. Kun ei ymmärrä hyvä päälle mitään. Joo, pois meni. Moro. En olisi halunnut kasua. Ota kiinni nyt. Äläkä mieti. Siit vaan. Nasautat. Ei ole vaikeeta. Suu auki. Joo, just noin. Avaa. Ko alas. Kohtalaisen ärsyttäviä kavereita. Joo, unohdin sitten varahakun kotiin. Pilkin vanhoja reikiä. Mutta ei voi mitään. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumis. Kadonneet satiaset löytyi vihdoinkin. Ahventa olette löytäneet. Juu, kun täällä on muutama leikki. Tässä on saanut näytelijästä. Saadaan näyttää jotain. Kato siinä ihan kumminkin ahvenen kokoisia. On ihan hyviä. No, ne tuli samaan muottiin. Ahvenmestasta. Joo, ihan kivaa. Joo, itte pilkkii vanhoiri. Oho, sori, kun vähän vilahdit kamerasi. Satiainen vilahti siellä. Oli päivä ainoa mitallinen. Millain sulla päivä mennyt? Ihan hirveä. Viisi karkuutettua. Mä luulen, että ne olisi ollut mitallisia jo kaikki. Mäkin painavi oli jo kaikin. Niin. Se on semmoista joskus. Mä pilkin vanhoja reikiä, kun tyhmä jätti varaa kuin kotiin. Kui tyhmä saa ihminen olla? Sanokaa. Kui tyhmä? 86% Niin, mä olen ainakin 150% tyhmä. Joo. Jonkun matkaa päällä. 20 alamittaa, yksi mitallinen siinä päivä saldo. Huomenna uudestaan. Nolla. Joo. Nolla. Tästä pikkuhiljaa valutaan takaisinpäin varmaan. En ehtinyt kameraa laittaa päälle, mutta sieltä se nousi niinku kuppa töölöstä. No on, selvä. On se joku 46 vai? Oh, semmonen. Sieltä se kuule ampasi. Just kun tässä mannattiin. Kato, ei näy paljon mitään. Nyt tuli nälkäinen. Puolet on suus. Niin, no verta valuu jo. Otetaan äkkiä pois ja tapetaan se lopullisesti. Eihän satatu kuin pilkkipäivässä mitään, jos tuotetestaus. Ensinnäkin mä en oo koskaan tannut sun. Sä saat ihan omaks tämmösen kapanossipussi. Sä saat sen ihan itselles. Ne on muuten oikein hyviä retkieväitä pilkille. Ja ole hyvä. Sitten me maistetaan. Jaha. Rikun kanssa maisteltiin viimeksi jalapeno, habanero, jazz, sipsejä. Nyt Lenni pääsee testaamaan. Tuossa on pussin mikä auki. Joo, saa. Sanoin viime videollakin, että se on mun suosikki jazz sipsi kyllä. Ja tää on vähän semmonen homma, että jos Lenni tykkää, niin sit tykkää kaikki muukin. Mäkin voi ottaa siitä pari. Auhee nälkä.
Kyllä on todella hyvin, mutta ei nyt ihan loputtomin kerralla vedä. No ei, mutta se ei ole liian tulinen. Ai joo. Se on semmoinen kuin Carolina Reaperi. Vertaan siihen viimeisen kertaan, mitä ei ole mitään. No siihen on pari kaveria, meidän on tukehtuu. Sopivan tulista. Eikö aika kova sipsi? Oh, todella kova. Se on hyvä kamo. Näitä pystyy jopa syömäänkin ihan sellainen. Niitä pystyy syömään. Oho, sä saat se. Se menee varmaan kaloilla näin. Aha, en mennyt kaloilla. Sä saat se loppupussi. Kiitos. Se on tämmönen, kato. Sua lahjotaan tänään. Riku on niin paljon lahjottu, että sun vuoros väli. Silloin en paikasta ennen kuin kamoja. Niin on. Siitä saa kato koton sit. Mm-hmm. Pääsee se kunniaksi. Kyllä meinaa. Eikö se ole Riku aika kohillas toi sipsi? Kannattaa, jos ei muuten, niin sieltä saatat joku verkkokaupassa tilata ja sitten pyytää kaupan valikoima. Ei ole satiaisia paikalla. Ei ole satiaisia, eikö mutiaisia muuta kuin salakus. Mut tässä oli tämmönen alue, missä pyöri kyllä kuhaa ihan kivasti. No kato. Nyt siinä tuli. Kattokaa. Vaikea sanoa vielä, mutta kyllä tää ihan ok näyttää. No nyt se lähti jonnekin. Luikertelee. Tästä tää kyllä hyvä seuraa, jos ottaa kännykkä kädessä kiinni. Tää on niinku ihan itsemurha. Toisaalta kun tämmönen kela onkin, niin kyllä sitä voi heittää kännykä. No oli se ihan. Sieltä tuli itse asiassa toinen kala. Toinen lähti ja sitten tuli toinen tilalle. No nyt pistää kyllä kännykkä pois, jos se vaikka lyö kiinni. No se oli alamitta. Nousi hyvin kummin. Kyllä tämmöset otetaan kameraa, sit tämmöset pienet. Niin. Vaan jotta ei muut paljon materiaalia tuu. Sulta ei paljon materiaalia tuu. Kyllä ei täällä kuhaa. Kyllä. Mihin heitetään? Se nyt on takareikää. Mies, niin kotiin suimaa. Tuut kahden vuoden päästä uudestaan. Nyt mä tulin tän seuraava satiaisen työ. Siellä on muuten itse asiassa satiainen maistelee sun pilkkiis pian. Ei se oo kyllä mitallinen. Sanoisin, että ahven. Oli ahven, joo. Tuli liian häiväisyys. Nyt mä tulin tän näin rikurikkaa työ. Se saa maistaa seuraavaa tuotetta. Nyt on viimeksi maistettiin... Viides maistettiin römpsäpossua ja nyt maistetaan... Ui perkele. Oho. Pääs vähän sammatko suusta. Tuli kato ihan pilkki. Salmiakki suusta. Kato. Nyt on pilkillä. Sä talutat se. Siinä on kaksi, siinä on ahveni. Ahveni. Eikö? Oh. Onko sä nähdä millain shotgun nostetaan? Niin... Eh. Mä haluanko sä, että sä maista? Sekun. Yksi. Sä oot semmonen satiaisen tappaja. Se vois olla mitta ahven. Täällä on ahvenella alamitta 70 senttiä. No niin, pane se sit sä. No niin, nyt pistetään. Pannaan sikariin suuhun. Eikö? No niin, elikkä nyt olisi tämmönen kaakaomakunen. Siellä on muuten keräily tatskoi mukaan. Ryhmähau vohveli ja rulla. Kannattaa muuten pistää maistaa. Ostaa pennuilla ja syö itse. Mäkin pennuilla ostaisin, mä söisin itse. No niin, nää on kyllä ihan kohilas. Lenni kanssa maistelemaan. Elikkä vähän tämmöstä rapsakkaa ulkokuorta ja... Rulla mukaan. Ai saakeli, voisiko sitä pääsiäistä paremmin viettää? Ei. No ei. Kyllä millään. Näin. Mitä Lenni sano? On kyllä todella hyvä. Eikö? Pyrun hyvä. Saanko mä ottaa yhden vielä? Juu. Kiitos. Enää pystyy lopettaa syömistä. Nää on tämmösiä. Kattokaa siellä kuule. Sisällä vähän chokolaatia. Sillain vaan. Mut tietysti ei tällä ei kuhaa saa kauhean hyvin. Mutta. Ei muuta kuin koukkuun kiinni. Niin, kato, sieltä lähtee satia. Saatasko ikään se tohon kameraan? Nos se siimasit, kun en mä jaksa. Siima? Niin, kato, mä teen vastaria ja sit sä nostat siimaa. Okei, mä nostan siimasta, jos ottaa kiinni.
Siinä on kyllä ahveniinen. Joo. Nyt se on ihan kiinni. Joo. Just tolleen, kunnon nypäs. Tuommoinen ADHD-nyppy. Kato, sinne lähti kaikki. Kyllä siinä yksi jäi. Yksi jäi pois. Saatte riku hyvä vatkaama. Kiitoksia. Mä menen nyt pilkkimään. Te saatte ne loput. Syökää. Jaetaan tästä tämmösiä ilmaisia vinkkejä, että jos otatte liian vähän akkuja mukaan, niin... Ja sä lopetit. Mora meni takaisin. Millä avataan vanhoja reikiä. Kato, ammen vaan. Noniin, ammen vaan. Kato. Ei, kyllä synkkää on. Kyllä mä luulen, että meillä alkaa kotimatka. Kyllä se vähän voi näyttää, että saa tämän puukalla vatterin. Olisi tulla kerves mukaan. Täytyy ottaa retki kerves mukaan seuraavaksi. Se oli ehkä. Niin olisi. Seuraava. Näin tehdään. Joo, semmoista. Katsotaan, jos täällä... Tosta meneekin silti aukko tuonne meidän lahteen. Siis tosta tuonne. Joo, synkkää. Ja harmaata ja pilvistä. On tää tämmöstä. Amatöörit pilkillä. On se semmoinen. Itte jättää varaakuja. Kaverit ja kahden vitosen amppareilla. Ne on vetänyt se tyhjäksi. Oi voi. Kato, siellä oli pasuri. Täällä kävi pasuri, kuulkoos. Nouses nyt sieltä. Niin. Mitä mä nyt pistää tääkin pois. Pistää GoPro sit, jos se tulee sieltä. Ota. Et lyö vai? No, mitä te nyt kaikki tuijotatte? Ei saakeli. Sieltä oli taas paskia ja tollain. Heikä. Ei niinku elättä. Pistää dynamiittia seuraavaksi. Oo, ilma sitten. No, sieltä tulee taas joku. Nyt tuli Riku oikein tuo kilometri päästä. Nyt vihdoinkin. 20. kerta todesano. Kaveri on karkuutellut tänään. Valtavasti. Ota sen sillä kunnollisellakään. Nypis sitä. Noi. Saat aika tyytyväisen näköinen silti. Kyllä tää helpottaa. Täytyy sanoa, että 400 reikaa myöhempään, niin kyllä se vähän niinku... Teekö se vähän sillä lailla, ei kyllä valmiit reikiä kannata pilkkiä? Sä oot aina sanonut sillä lailla, että siinä on reikä, sitä ei ainakaan kannata pilkkiä. Joo. Millä on käynyt tänään? Vanhoista reistä tullut 2 mittaa. Juu, ja niistä on näkynyt hyvin. Ja... No en mennyt hyvästi, mutta näkynyt kumminkin. Tuo puolella ainakin näkyy. Niin tuo. Mä näin... Tuo, Tomslai näkyy tuolla. Niin tuolla. Tuolla. Tuolla näkyy. Tuolla oli semmoista seutua. Joo. Ottiko se sotkani? Ei, tää otti siihen yhteen. Joo, siihen juu. Sitä ei mainit nimellä. Mä unohdin sen nimen. Joo, se on syytäkin unohtaa. Se on semmonen, että sitä ei mainit koskaan nimeltä. Niin. Mä voin kertoa, että Arto ja Jussi voi ainakin tietää vastauksen. Ne, ketkä katsoo ehkä tää video sit myöhempään, niin ne tietää, millä se tuli. Ja mua vähän olottaa, että se tuli semmoisia. Joo. Hyvä kala. Hyvä kala. Pistäkö tää taskuus? No, laitan sen takataskuun. Taskuhu. Joo, taskuhu. Loppuhöpinöiden paikka. 3 mittaa. Yhteensä kysäkin jonkun alamita tai? Kaksi. 3 mittaa, 27 alamittaista yhteensä. Mä en tiedä millaisia niitä oikein löydäs. Mä teen tällainen. Mä en oo koskaan niitä. Täytyy katsoa lattiaksi, 10 nyt ja pysäytyy. Nyt saatiin kaikki 3 komia. Hei, ei ole koskaan aina tehty sellainen, että kaikki 3 antaa murheellisen vilkutuksen samaan aikaan. Lenni, mukaan murheelliseen vilkutukseen. Riku, mukaan. Oli se vaikea. On se hankala tänään. Kaikki on vähän hankalaa. Kaikki on vähän jumissa. Mitäs tehtiin lenkkiä? 15 kilsaa? En tiedä. Ei. Paljon heinimiipaa. 18. 12 varmaan. Niin, 12 varmaan. No mä kiersin vielä tuon saarikon takaa, siitä tuli varmaan vähän. Mä olen huomannut monet patkutut tekemään pitkä lenki. Niin ei se silti oikeesti ole. Enempää kuin 12. Niin, totta. Mutta ihan hyvä lenki kumminkin. Juu. Ja
Hyvä mieheltä ja tuolla hyvä lenkki. Niin. Joo, tilakkaa kanava. Ja mainostetaanko taas? Joo, joo, www.kauppa.saatavu.com, sinne verkkokauppaa. Ehkä yksi kerta vielä kuhaa tällä kaudella. Mä luulen, että sitten alkaa olla kausi vakeus. Ellei tuohonkin matalaa, me mitään ahven typpimä. Lokit lentää tänne etsi. Ruoka. Niin, nettiruoka. Nettiruoka saa. Hyvä, ei mitään seuraavaa kertaa. Morotus. Nekin morissa.